Juu, että sellaista tällä kertaa. Mä odotan kaikille siellä ruudun toisella puolella. Se on Ramu täällä ja Tampereen tubemiitti. Kyllä 40. Nyt on käyty. Ja herranjumala. Hitto, se oli kyllä hauskaa niin kuin nähdä ihmisiä siellä ja aivan sairasta. Siis tällä kertaa mä sain ihan hitosti lahjo. Niin kuin näette tämäkin tässä päässäni. Sain tämän siellä miitissä kyllä. Tämä fabulous hattu. Tää on aika pähä tää hattu. Siellä tuli annettua taas pari hassua nimmaria ja yhteiskuvia ja oli hauska niinku puhua siellä katsojien kanssa. Mutta tota noin niin, mä voisin näyttää kaikki nää mitä mä sain siellä miitissä. Tää oli aivan liikaa mullekin. Tämmönen mikä mä sain, niin siis tota noin tää hattu. Kattokaa mikä tää on. Tää on kunnon hipsterihattu, niin antakaa mulle vielä tähän kaulahuivi ja semmoset perkele isot lasit, niin kyllä meillä on hipsterramu täällä. Mutta mä oikeesti niinku, vaikka mä en käytä tätä julkisesti, niin mun mielestä on hiton nätti tää hattu. Että kiitokset henkilöille, jotka osti tän, tiedätte kyllä ketkä on kyseessä. Perkele nätti hattu. Hei! Älkää edes kysykö. Mä sain My Little Pony. Tämmöset pienet esineet, nää on niinku kivoja muistoja. Vaikka mä en tee tällä mitään. Mutta siis tää on tämmönen niinku kiva muisto kuitenkin sieltä miilistä. Että tääkin oli niinku samalta henkilöltä tää lahja ja kiitos siitä. Tämä perkeleen sateenkaarinen pikku metukka. Metukan pala. Kattokaa kun syyttömät se näyttää. Anja pusu, vittu, My Little Pony. Saatana. Niin, sitten mä sain yhden piirustuksenkin yhdeltä ihmiseltä. Nimittäin tämmönen pika hutsu. Pikachu! Mun mielestä ihan törkeen nätti tää. Sitten tässä lukee Ramu, Jimmy ja Hug. Sinä sait siellä miitissä kyllä halin minulta. Että olis hyvä. Sitten takana lukee: hei, toivottavasti et inhoa Pikachu. Ja toivottavasti pidät tästä. Kyllä, todellakin pidin. Hän haluaa toivottaa sulle hyvää syksyä. Nähdään joskus. Hyvät syksyt sullekin. Olen todella kiitollinen tosta. Ja että tykkääkö Pikachusta? Jos silloin pienenä, mulle annettu tämmönen lelu. Kattokaa sitä pikku paskiaista. Ja sit meillä on vielä tämmönen. Että kyllä multa löytyy tää Pikachu ihan kotona. Pikachu, käytä sähköiskua! Pikachu, pääsä perään! Mitä? Pikachu, murskautuuko sun niska? Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, mä sain noin 20 euron pleikkakortin. Vähän niinkö, että mulle olisi annettu 20 kättä, niinkö, että herranjumala. Mä en saa oikeesti niinkö sanoin kuvailla, kuinka kiitollinen mä oon näistä. Että siis mä teen vaan niinkö näitä videoita. Mä teen vaan sitä niinkö, mistä mä tykkään. Ja mua palkitaan siitä. Että kiitti oikeesti kaikille siellä. Mulle jopa leivottiin siellä leivossa. Jumalauta, se oli hyvä. Sinä kuka ikinä olitkaan, niin mä tuun teille joskus ja saat leipoa mulle lisää niitä. Sulla ei oo muita vaihtoehtoja. Mutta niin, ei mulla enempää siitä tubemiitistä. Oikeesti oli hauskaa olla ja noihin mä oon todellakin tulossa aina kun on aikaa ja rahaa. Sitten mä haluan puhua vielä tästä mun kanavasta vähän. Elikkä ootte huomannut nyt, että ei oo tullut vähän aikaa Pleikka 3 pelejä. Syynä on se. Mä oon kuvaillut tätä Pleikka 4 nytten tässä vähän aikaa ja mä halusin niinku kokeilla jotain uusia pelejä. Just oli tää Watch Dogs ja Killzone ja sitten on Trialsi ollut. Mutta tulevaisuudessa mä kuvaan FIFA 15. Siis sitten mä ajattelin kuvaa GTAta. Uusiksi tulee GTAta kuvattua taas. Siitä on pidetty taas vähän taukoa. Ja sitten ensi kuussa tulee Far Cry 4. Call of Duty Advanced Warfare. Perkele mun lompakko! Mä haluan rahaa! Antakaa mulle rahaa! Mutta niin, nää kaksi peliä tulee. Mä kelasin, että mä teen jonkun Let's Play niistä tarinoista. Ja sitten kuvailen niidenkin onlinea, että tälle kanavalle on tulossa nyt vähän Let's Playtäkin. Kirjoittakaa kommentteihin, haluatko nähdä myös nyt kanavalle Let's Playtä. Mutta ei mulla oikeesti enempää. Katsotaan mihin tubemiitti mä seuraavaksi tulossa. Mutta se oli Ramu tässä ja se on nyt mora. Sinä pikku sateenkaarimetukka tänä mun aamupala.